tuntuu olevan johtajuusaine meilläkin ainakin omasta mielestä, mutta meillä on tämä yleisö ollut tässä nyt vähän niin kuin taputtajan roolissa, mutta palataanpa sinne päin ja katsotaan. Oli puhetta, että kummankin leiristä voisi löytyä toiselle kysymys. Onko siellä kysyjiä, joku, joka haluaisi esittää esimerkiksi Haaviston joukosta Sauli Niinistölle kysymyksen? Sieltä löytyy ylärivistä ja jos voit ystävällisesti esitellä se mikrofoni itse. sinne ja esitelkää itsenä ja esittäkää kysymys kysymyksenä. Petteri Sihvonen, urheilutoimittaja, ja kun mä olin nuori poika, niin Mauno Koivistolta kysyttiin vaalitenteissä, vastaavista tenteistä, minkä sortin sosialisti olette. Minä kysyn nyt Sauli Niinistöltä, että minkä sortin uusliberalisti olette? En minkään sortin uusliberalisti. Mutta kuitenkin tämä politiikka on lähempänä uusliberalismia kuin Pekka Haaviston politiikka. Kertokaas miltä osin vielä teidän mielestänne? No sanotaan, Pekka Haavisto on tässä jo keskustelun aikana tuonut ilmi sen, että se politiikka, mitä harrastettiin 90-luvulla, niin se johti tähän syrjäytymiseen. Tarkoitatteko sitä politiikkaa, jota hän itse oli hallituksessa harjoittamassa, vai sitä politiikkaa, joka harjoitettiin sitä ennen? Puhuttiin valtiovarainministerinä, te olitte vastuussa siitä. Oli pelisäännöt. Kaikki Minä oli olen hallituksessa tässä sovittu. pelikorttisääntöjä tänä iltana luennut, niin pidän tästä nytkin kiinni. Eli kysymys ja vastaus. Ei aleta kinaamaan sieltä yleisön joukosta ehdokkaiden kanssa. Ja nyt tuleeko sitten Niinistön